Mä aloin suunnittelemaan jalkavalaisinta ja tein useita prototyyppejä valaisimesta. Sitten se alkoi näyttää lopulta lasten keppihevoselta ja sitten mä lisäsin sinne pienet korvat kertomaan tätä tarinaa. Mä oon vastuussa koko prosessista, tuotteiden suunnittelusta, niiden markkinointia ja myyntiin asti. Ja se mahdollistaa sen, ettei mun tarvitse tehdä kenenkään muun kanssa kompromisseja koko asiasta, vaan mä voin päättää jokaisesta pienestäkin yksityiskohdasta. Ja myöskin kuka tuotteet valmistaa, kuka niitä myy. Ja aluksi oli 3 valaisinta, 2 jalkavalaisinta ja 1 pöytävalaisin. Ja sitten asiakkaiden toiveista siitä tuli vielä 1 seinävalaisin. Valaisimet on hyvin selkeälinjaisia, tämmöisiä minimalistisia ja sopii hyvin skandinaaviseen sisustukseen. Eli kaikki on hyvin yksinkertaista, aidot materiaalit, betoni, tammi ja alumiini. Ja mukava tämmöinen materiaalien vuoropuhelu tässä myöskin valaisimissa. Esimerkiksi valaisimen varjostin tulee Pohjanmaalta, betonijalka tulee Virosta ja ystäväni Eetu tekee nuo puuosat.